Jeksimash! Tällä kanavalla mä yleensä puhun kauhu, science fiction, roska, väkivalta, kauhu, kultti, elokuvista ja harvemmin mulla on mahdollisuutta sitten puhua komedia-elokuvista, vaikka mä niistä tykkäänkin. Mutta tänään mä ajattelin, että mä puhun hetken tuota Sacha Cohen Baronista ja hänen uudesta elokuvastaan, eli Borat Subsequent Movie Film. Eli ensin mä puhun näistä Sacha Cohen Baronin filmeistä ja sitten sen jälkeen mä annan mielipiteeni tästä uudesta elokuvasta. Mutta älä missaa tämän illan live-lähetystä, kun meillä on maskeerausten ilta, että täällä maskeerataan livenä ja puhutaan parhaista maskeeraista. Muistahan tilata kanava, ettet missaa sitä ja muita hienoja ohjelmia ja live-lähetyksiä, mitä tällä kanavalla on. Mutta Sacha Cohen Baron, puhutaanpa hetki siitä ennen kuin mennään itse uutuuselokuvaan. Eli hän tuli tunnetuksi tästä brittiläisestä TV-sensaatiosta The Ali G Show, mikä tuli 90-luvun lopussa, ei vaan 2000-luvun ihan alussa. Ali G on tämmönen räppiluuseri, joka kuvittelee onsa tosi iso gangsta. Sitten se hahmonaan haastattelee kaikkia julkkiksia ja tämmösiä ja pyrkii olemaan niin kuin siinä in-character ja saa heidät sanomaan semmosia niin kuin tyhmiä asioita. Se on mun mielestä niin kuin tämmönen Sacha Cohen Baronin vahvuus, mitä se osaa tosi hyvin, ehkä paremmin kuin kukaan muu tällä planeetalla kyllä, eli saada typeryyksiä irti typeristä tai ihan normaaleistakin ihmisistä. Sitten Ali G Showssa hänellä oli kaksi muutakin hahmoa tämän Ali G:n lisäksi. Bruno, joka pääsi sitten omaan elokuvaansa vuonna 2009. Bruno on tämmönen itävaltalainen homo muoti journalisti, joka sitten tekee samaa kuin Ali G, mutta niin omassa ohjelmassaan ja omassa maailmassaan, eli muotin maailmassaan. Mä en ihan kauheasti välittänyt tästä Brunosta tässä ohjelmassa, mutta tää Bruno-leffa on ihan sikatykkiä kama. Siinä mä tykkäsin tosi paljon kyllä. Ja sitten myös tässä Ali G:ssä on Sacha Cohen Baronin kolmas hahmo tältä aikakaudelta, eli Borat, eli kasastanilainen toimittaja, joka saapuu ensin UK:hon ja sitten saapuu sitten USA:han tässä 2008 vuoden elokuvassa ja siellä sitten haastattelee kaikkia amerikkalaisia journalisteja tai julkimoita ja elokuvamaailman ihmisiä semmosia ja pyrkii heidät saattaa sitten noloihin tilanteisiin. Tää on Brunon ohella kans ihan sikahyvää matskua. Ja mä rupesin oikeesti miettimään, mä en keksinyt toista vastaavaa artistia, koomikkoa, joka niin kuin tekisi samanlaista huumoria kuin Sacha Cohen Baron. Eli tämmöistä vähän niin kuin piilokamera-huumoria niin kuin upotettuna sitten tämmöiseen niin kuin dramaturgiseen tarinan kerrontaan ja draaman kaareen sitten, että voi olla, että semmosia on, mutta nyt mä en äsken keksinyt sitä, kun mä yritin miettiä. Mutta nämä on siinä mielessä kyllä mun mielestä ainutlaatuisia, että kun mietitään, että mikä tää Sacha Cohen Baronin tyyli on, niin en mä keksinyt mitään nimitystä sille. Se on vaan niinku Sacha Cohen Baronin tyyli. Ja siis niinku nää kaksi on semmosia leffoja, että mä melkein useimmiten pistän näitä krapulassa pyörimään silloin, kun ei huvita katsoa kauhua tai toimintaa tai mitään vakavaa, niin jos haluaa kevyttä krapulaviihdettä, niin nää mä pistän useimmiten pyörimään jommankumma. Mun mielestä nää on kummakin 5 tähden viihdettä, hauskoja leffoja kummakin omalla sarallaan, ja mun on vaikea valita, kumpi näistä olisi parempi. Mä pystyn ymmärtämään, siis jos joku ei tykkää tämän tyylistä huumorista, mä oon tavannut monta ihmistä, jolle se on yksinkertaisesti liikaa, ne ei siedä sitä semmoista myötähäpeen tunnetta, mikä parhaimmillaan mun mielestä Sacha Cohen Baronin tuotannot herättävät. Siis mä tykkään siitä ihan sikana, siis nämä filmit ja varsinkin sitten tämä Who is America, mikä on HBO-sarja, sitten paljon uudempi. Se tuli 2017 vai 2018. Niin se kannattaa myös katsoa. Siinä on taas eri hahmot. Siinä on se Iran Morad, israelilainen tiedustelupalvelun äijä. Ja sitten se on se näitä tämmöisiä seksuaalisen tasa-arvon edustajia äijä. Ja sitten tämä skeptikko, valitettavasti mä en näitä hahmojen nimiä muista, mutta se on aivan mahtavaa kamaa, se kannattaa ilman muuta katsella kyllä, Who is America. Se muuten tuli mieleen, se pitäisi hommata kyllä Blu-rayna, se on julkaistu, mutta ei Suomessa. Anywho, sitten Sacha Cohen Baron esiintyi myös näissä tämmöisissä ei
piilokamera-sketsejä sisältävässä elokuvissa, omissa elokuvissa, on se tehnyt paljon sivurooleja, mutta niin kuin tämä Grimsby Brothers ja sitten tämä diktaattori. Diktaattori vähän sen tyylinen, mutta mun mielestä nämä kummakkaan ei onnistu kauhean hyvin. Ja siis Ali G:stä on mun mielestä, tai siis on tehty elokuva, mutta mä oon sen kerran vaan nähnyt. Mä en tykännyt sitä yhtään, koska se missaa sen Ali G:n hienouden. Eli Ali G on niin kuin parhaimmillaan sitä, eli niin kuin sitä, että Sacha Cohen Baron niin kuin huiputtaa ihmisiä ja saa ne sanomaan tyhmiä asioita. Mutta mun mielestä se Ali G-leffa oli tehty sellainen niin kuin draamallisesti. Se oli kokonaan niin kuin näytelty elokuva, se ei toiminut yhtä. Tosin mä oon nähnyt sen silloin, kun Ali G... Mä en ole nähnyt tätä sarjaa vielä, koska mä en uskoikaan tai älkää, mä en kattonut tätä sarjaa, koska mä ajattelin, että no ei mua kiinnosta, se on joku tämmönen räppityyppi, räppihuumori, en mua kiinnosta yhtään, mutta mä en tajunnut, että tää on tämmönen piilokameratyyppinen filmisarja, filmseries, josta mä yleensä tykkään, mutta pointti oli se, että se leffa mun mielestä ei ollut, mutta se pitäisi katsoa ehkäpä uudestaan, niin se voisi ehkä aueta paremmin, tai sitten ei. Mutta pointti on siinä myös se, että niinku nämä draamalliset, siis kokonaan näytellyt filmit, missä ei piilokamerajuttua, Grimsby Brothers, Diktaattori ja Ali G The Movie, niin ne ei toimi mun mielestä todellakaan kauhean hyvin. Että niinku sitähän se on varmaan yrittänyt tämä Sacha Cohen Baron sitten, että pääsis vähän tästä niin kuin piilokameratyyppisestä hommasta eroon tekemään niin kuin tämmöisiä draama-elokuvia. Sen piti esiintyä siinä Queen-elokuvassa Freddie Mercuryna, mikä mun mielestä olisi todella mielenkiintoista ollut nähdä, koska Ali G, tai siis Sacha Cohen Baron, erittäin lahjakas näyttelijä, siis tosi sukkela tällään päästä ja erittäin hyvä koominen ajatus. Kun sä teet reaaliajassa näitä oikeiden ihmisten kanssa niin kun ympäristössä, missä sä et välttämättä tiedä, mitä tapahtuu, niin kun sä sukkelasti pystyt siinä vastaan ja olen siinä hahmossa, niin siis ei moni, ei varmasti pysty, se vaatii uskomatonta älykkyyttä ja nokkeluutta kyllä. Se tämmönen tehdä tämmönen juttu perässä, koittakaapa joskus kyllä. Ja mä en kyllä varmaan pysty, se vaatii reenaamista. Tänä vuonna Borat on saanut jatko-osan Amazon Primelle, ja niin sitä ei kauheasti hehkutettu eikä mitään, mutta niin kuin näin, siitä vaan nopea YouTube-traileri, ja olin siitä, että ei vitsi, mun on pakko nähdä tää, ja eilen se tuli, eli nyt perjantaina, mitä 23. päivä se tuli tonne Primeen. Eikä kyllä mikään tää aika ole sattuma, koska Yhdysvaltain presidentin vaalit on tässä vajaan 2 viikon päästä. Niin tää selkeesti on räätälöity sitä varten, koska tää on hyvin poliittinen elokuva. Siis tää, mä en puhunut tästä, vaan mä puhun tästä Subsequent Movie-filmistä sitten. Eli tässä on juonena se, mä koitan kertoa tän tosi spoilerivapaasti. Juoni on se, että Borat on ollut vankilassa, koska se saattoi Kazakstanin häpeään tällä ensimmäisellä elokuvallaan, ja se on siitä lähtien ollut vankilassa, mutta nyt se päästetään vapauteen, koska se Kazakstanin presidentti haluaa, että se toimittaa välikäden kautta Donald Trumpille tämmöisen seksiapinan. Mutta käy sitten niin, että tämä apina kuolee ja sen tilalle sitten tänne USAhan, kun se lähtee sitä toimittamaan, niin sen tilalle sitten päätyykin Boratin tuutar Jagdiev. Tuutar Jagdiev, eli yhdessä nämä sitten lähtee tämmöiselle roadtripille tarkoituksenaan lahjoittaa Boratin tytär sitten niin joko Donald Trumpille tai hänen varapresidentin Mike Pencelle tai muulle vaikutusvaltaiselle amerikkalaiselle ihmiselle. Sitten tässä tulee mutkia tietysti matkaan, ja tässä nyt tulee tämmönen nykyaikaiselle yleisölle tyypille sitten räätälöity tämmönen naisten voimauttava hetki, koska tää tutar oppii sen, että niinku Kazakstanissa kohdellaan naisia väärin, ja sitten hänestä tulee itsenäinen amerikkalainen nainen, ja sitäkin seurataan siinä. No, monien mutkien kautta sitten asiat selviää, ja käytännössä tää juoni, jos sä oot nähnyt esimerkiksi Boratin tai Brunon, niin se juoni on käytännössä ihan samanlainen, hahmot on vähän vaan vaihdettu. Ja mä en yhtään kritisoi tätä juonta, koska tää juoni, näiden elokuvan viehätys ei ole siinä juonessa, ja se juoni on parasta ehkä tämmöisessä semipiilokameratyyppisessä hulluttelussa, pitää kohtalaisen simppelinä kyllä.
No, onks tää sitten hyvä tää subsequent movie film? No, ei. Kiitos. Kiitos katselusta ja palataan myöhemmin. Ei vaan. Okei, okay, siis joo. Eli siis niin kun mun ongelma tässä lähinnä on se, että tota noin, niin tää on tosi poliittinen elokuva. Tässä pyritään niin kun näitä republikaania vetää halvalla ja tyypilliseen tapaan myös amerikkalaisia punaniskoja ja tällä. Vähän samaa, mitä se tekee paljon tuossa Sacha Cohen Baron tuossa sen ohjelmassa tässä Huissa Amerikassa. Mikä on loistava filmi. Eli siis tästä voidaan päätellä, siis mulla ei ole mitään ongelmaa siinä, että niin kun tehdään poliittista pilaa ja pyritään halventamaan niin kun sekä republikaania että demokraatteja ja tämmöisiä tasa-arvon edustajia, että mitä tuossa Huissa Amerikassa tehdään. Ja, mutta tässä elokuussa keskitytään nimenomaan republikaanien ja punaniskojen halventamiseen. Eikä, siis mulla ei mitään ongelmaa sen kanssa. Ei todellakaan. Mutta siis mulla on ongelma sen kanssa, että niinku, nää ei ole hauskoja juttuja. Tää ei vaan niinku, ota tulta siipiensä alle niinku, missään vaiheessa. Tässä on jotain hauskoja juttuja. Muutaman kerran hymähdin koko filmin aikana, mikä on mulle tosi epätavallista, koska niinku, siis jos mä pistän Brunon vaikka pyöriin, niin siis mä nauran ihan kippurassa. Jos mä pistän Huis Amerikan pyöriin, mä nauran aivan kippurassa niin kuin melkein koko jaksolle. Sillä tavalla niin kuin päästään vielä, kyllä. Mutta siis tässä mä muutaman kerran naurahdin, muutaman kerran hymähdin koko elokuvan aikana, ja se ei ole hyvä merkki. Mikä tässä sitten on pielessä? Niin kuin siis kun mikään näistä niin kuin parhaistakaan sketseistä, mitä tässä on, niin mikään niistä ei yllä edes keskivertosketsin tasolla, mitä noissa aikaisemmissa on. Että kun se ei vaan lähde. Ja hei, siis mä ymmärrän sen, kuinka vaikea varmasti niin kuin Sacha Cohen Baronin on alati tehdä näitä juttuja, koska se varmasti tunnistetaan. Kaikki tunnistaa sen, kun se menee tekemään sitä juttua. Että niin kuin se on vaikea löytää ihmisiä, jotka niin kuin niin kuin ei tunnista sitä, eikä ole niin kuin mukana heti siinä jutussa. Ja sitten myöskin se, että niin kuin, koska tämä niin kuin sijoittuu vaan tähän vaalihommaan, tai tähän niin kuin monen nykyaikaisten poliittisten hommien ympärille, niin se on vähän rajoitettu kyllä. Että niin kuin, eikä sekään nyt mitään, mutta niin kuin se vaan, että siis se vaan mua harmittaa, että nämä ei vaan niin kuin toimi. Näistä niin kuin, ja siis mä voin kuvitella, kuinka vaikea tämmöisen elokuvan tekeminen on, koska se riippuu niin paljon niistä sun niin sanotusti uhreista, ketkä niin kuin lähtee siihen mukaan, ketkä on hauskoja. Ja aivan varmasti niin kuin näissä Boratissa ja Brunossa on käynyt sillä, että se kohtaus ei vaan lähe. Se ei vaan toimi, koska niin kuin se vastapuolinen osapuoli ei vaan niin kuin toimi siinä kontekstissa. Näissä muuten, by the way, Brunossa ja Boratissa, Blu-ray ja DVD-versiossa on sikana hyviä poistettuja kohtauksia. Ne ei ole mitään sellaista tyhjäkäyntiä, vaan siis yksinkertaisesti kohtauksia, mikä ei vaan niin kuin sopinut tähän tarinan kerrontaan ja pacingiin. Ihan sikamahtavia. Tässä on tämä Bruno on säätiedot, tai siis menee sen televisioasemalle töihin ja kaikkea hyvää paskaa kyllä. Sitten toinen ongelma tässä subsequent movie filmissä on tämä Brunon tytär, ihan oikeasti, että niin kun, vaikka hän on nätti ja hän on lahjakas komedienne kyllä, ja se on ilmeisesti bulgaarialainen 24-vuotias näyttelijä Maria Bakalova, joka näyttelee tätä tuutaria sitten, tuutar Sakdievia. Vaikka hän on ihan ok roolissa, niin siis tässäkin on ongelma se, että koska niin kun, kuten Boratin kohtauksessa, niin hänen kohtauksekaan ei toimi. Ne vaan ei ole kamala hauskoja. Ja itse asiassa mulla tuli vähän myötähäpeitä väärällä tavalla. Siis siinä kun tuutar on sen yhden muijan kyyrissä ja se ajaa autolla ja se pelkää, että niin kun, osaako naiset ajaa autoa. Se jatkuu ja jatkuu. Se oli sillä, että tämä ei ole hauskaa. Sitten siinä on muutama muukin kohtaus, vaivaannuttava kohtaus, missä se kertoo, kuinka löysi oman vaginansa sitten tässä tämmöisessä, oliko se joku kristillisten naisten kokouksessa. Siis mikä paperilla kuulostaa hauskalta, mutta tuossa kohtaa se ei vaan ollut, niin kuin, se ei vaan niin kuin lähtenyt silleen lentoon, miten se niin kuin pitäisi lähteä. Mä oon tosi mua harmittaa sanoa, että mä olisin niin halunnut sanoa, että niin kuin, tiedätkö, niin kuin, oh shit, it was awesome, mutta kun ei. Tämä vaan ei ollut kamalan awesome, tämä leffa, valitettavasti. Hei, ja ihan nopeasti vielä piti mainita, mä katsoin sen Amazon Primeilta, ja tää oli 4K UHD-kuvaa, tää elokuva.
mä en, siis yleensä mä katselen fyysistä mediaa, mutta niin kun on vähän skeptinen ollut näiden striimauspalveluiden kuvanlaadusta. Porat on varmaankin kuvattu monella, moni eri formaattisella kameralla. Mun mielestä niin kun aitoa neljäkuvaa oli vain näissä tämmöisissä laajoissa shoteissa, missä niin kun auto ajaa ja ehkä muutamassa merkittävässä kohtauksessa, esimerkiksi Rudy Kiolinen haastattelussa ja tämmöisissä. 4K-kuva oli oikeastaan aika jees, ja HDR niin kun näytti oikein hyvältä tässä, että meikäläisen televisiota eikä ollut mitään maittavia pätkimisiä kyllä tässä katsomiskokemuksessa, eikä yleensä varmaan onkaan, varsinkin jos on tommonen 300 megaa persoonalla, niin kyllä sillä se pitäisi riittää kyllä. Mutta siis oli tässä hyviäkin juttuja, esimerkiksi tää justiin tää, mistä jo on Ilta-Sanomissa ja muissa roskamedioissa ilmoitettu etukäteen, on tehty näitä kohujuttuja, esimerkiksi tää Rudy Giulianin haastattelu, se oli ihan ok, mutta niin kun ei sekään mikään älyttömän päräyttävä ollut. Eli siis tämä Tutar Shagiev esittää niin kuin tämmöistä televisiohaastattelijaa, flirttailee tämän Rudy Giulianin kanssa sitten, ja sitten se on ihan mukana tämän. Mutta niin kuin tavallaan ei sitäkään saanut mitään kamalan mehukasta, että niin kuin siinä niin kuin näissä lööpeissä on annettu ymmärtää, että Rudy Giuliani on ihan sika dirty old man. Varmaan jonkun mielestä onkin, mutta niin kuin siis come on, että jos nyt itse varmaan 3 kertaa nuorempi ihminen alkaa siinä niin kuin avoimesti flirttailla, niin varmaan monelle se voisi olla niin kuin sillä, että hei, niin kuin tämä on aika imartelevaa ainakin kyllä, että niin kuin tällä, että niin kuin vähän niin kuin asiaa tikusta kyllä tehty. Että niin kuin, mä muistan silloin, kun tuli tämä Huuisa-merkä, siitähän tuli näitä oikeasti pahoja lööppejä. Ja sitten ne oikeasti nämä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, nämä jutut, mitä siinä sarjassa on, niin oikeasti lunasti nämä. Mutta tässä ei kyllä ollut mitään semmoista. Että siis valitettavasti tämä niin kuin Borat Subsequent Movie-filmi, niin tämä on vaan kädenlämpöinen. Uudelleen lämmittely tästä Boratin suuruusajasta, että mä en nyt millään voi kyllä ehkä niinku suositella sitä sillä lailla, ainakaan jos haluaa tutustua näihin juttuihin, että ilman muuta kannattaa katsella, jos ei ole paljon aikaa, niin katsele ennemmin Boratti, mutta jos on paljon aikaa, aloita Ali G:stä ja siitä sitten etene näihin kahteen komedian mestariteokseen, jos tää on niin sinun kuppisi teetä, ja sen jälkeen katso vielä Huuisa-merika. Mutta tää ei valitettavasti, tää kuuluu sinne Brothers Grimsby ja sitten Diktaattori-osastoon kyllä tää Subsequent Movie-filmi. Ja toivottavasti saadaan vielä joskus vielä yksi komedian, piilokamerakomedian klassikko tältä hienolta mieheltä, kyllä, tai sitten jotain muuta. Kiitoksia kaikille katsojille, pistähän hei tykkää, jos tykkäsit, ja pistähän kanavat tilaukseen, jos tykkäsit, ja niin nähdään sitten illalla siinä maskeerauslivessä, ja sen voi kaikki muukin livet voi katsoa sitten jälkeenpäin, playbackinä sitten jo. Pistähän kommenttia, mitä sä oot mieltä Sacha Cohen Baronin filmeistä. Mitä sä oot mieltä tästä filmistä, jos oot nähnyt? Mitä sä oot mieltä yleensä tuosta Amazon Primein tuotannosta ja sen semmosista? Niin, mä kuuntelen ilomielin näitä tämmösiä katsojien kommentteja. Kyllä. No niin, see you, moi.